Mä oon niin, niin iloinen, että UJT on, niin kuin kaikki muutkin täällä on tietysti iloisia siitä, että UJT on taas Linnanmäellä, minne se ehdottomasti kuuluu. Siis se oli niin hienoa, että päästiin viikokkiin takaisin. Ja se oli niin kuin, mentiin eka kertaa sinne harjoittelemaan, niin tuli niin mielettömiä takaumia niin kuin niistä vuosista, kun siellä tuli ääräiltyä. Mulla on varmaan siihen niin kuin UJT:hen ja tuohon Piikokkiin liittyy kaikista eniten niin kuin muistoja kapellimestari Jaakko Salosta. Että kun mä pääsin siihen niin kuin Jaken laulukouluun ja pääsin tekemään niin kuin niin huippumiehen kanssa töitä, joka opetti mulle todella paljon asioita laulamisesta ja lavalla olemisesta ja asenteesta kaikin puolin. Niin kyllä se Jaken henki siinä niin kuin mulle ainakin kaikista vahvimpana. Kaikki ihmiset, jotka niinku aina tulee sinne kattoon niinku UJT, ne sanoo aina, että se on niinku kesän aloitus, että nyt tietää, että kesä on tulossa. Siinä on vaan joku semmoinen ihmespiritti siinä paikassa, että siellä niinku tehdään niinku taikuutta.